Sen piti lähteä pois! What the fuck? Sanon minä. Mitä tapahtuu? Miksi se eggplantti ei lähtenyt pois? En oo kyllä tuota nähnyt ikinä, että se ei sitä muka, että se ei lähde pois. Ihan sille, kun on kahtonut gameplay-videoita, niin se on kyllä aina lähtenyt kyllä nuista niinku pois. Olinko mä nyt liian nopea sitten olevinaan tossa? Ilmeisesti. Ei pidä olla liian nopea eikä liian hidas. Sille, että niinku... Koettais nyt päättää, että mitä tässä pitää olla ja mi... No niin nyt! Now's the chance. The moment of truth. Ei, miksi minä tein ton vitun mokaan? Vittu! Aattelin, että tuo minä nyt... Helvetti. No niin nyt. Ja taas minä otin sen liian nopeesti. Voi vittu minun kanssa. Minä kaksi kertaa päässyt tuon helvetin vaikea hypyyn, mutta minä menen liian nopeesti sen nyt. Minä en oo tiennyt, että tämän kohan voi mennä liian nopeesti, mutta näköjään voi. Nyt odotetaan tuo eggplantti poikke. Koska mitä ilmeisemmin sen voi ottaa liian nopeasti. Nyt! Tässä mulla on tämmönen yksi juttu, mitä mä... Tsekkasin tossa. Jes, nyt tämä menee läpi. Never again! No aika vähällä kiukuttelulla loppuunsa ja tuli tehtyä kyllähän tyhmiä virheitä vielä kaikille seksiin ja vielä, että kun olisi voinut mennä vähän kivuttomammin kyllä.